No mutta, tämäpä sattumaa. Professori Erkki Oja. No nyt kun olet täällä, niin siirrytäänpä sitten tuolta hiuksista alaspäin sinne aivojen puolelle. Sinähän työskentelet siellä Otaniemessä neuroverkkojen tutkimusyksikössä, joka on yksi maailman huippuja alallaan. Mitäs nämä neuroverkot nyt sitten oikein ovat? No nyt pitää todella mennä jo hiuksista sinne pääkopan sisälle niihin teorioihin, mitä meillä on aivojen toiminnasta. Siellähän on hyvin suuri joukko hermosoluja eli neuroneita, jotka ovat sinänsä semmoisia epätäsmällisiä tai sumeita laskenta-alkioita. Mutta kun ne toimivat yhdessä, niin siitä yhteistoiminnasta syntyy älykkyyttä. Ja neurolaskenta on vain tapa toteuttaa nämä samat periaatteet tietokoneella. Miten näitä neuroverkkoja sitten voidaan soveltaa käytännössä? No, niillä on kaksi perusominaisuutta, joista ensimmäinen on kyky käsitellä epätäsmällistä tilastollista tietoa ja toinen on oppiminen. Tämä on semmoinen esimerkki vaikka kun ihmisten tunnistaminen kasvojen perusteella, kasvokuvien perusteella. Neuroverkolle syötettäisiin vain hyvin suuri joukko kasvoja, eri ilmeitä, eri valaistuksia, hiukan eri kulmasta kuvattuna. Ja neuroverkolla on sitten kyky oppia siitä, miltä tietty ihminen näyttää ja sillä tavalla oppia tunnistamaan ihmisiä. Toinen hyvin erilainen sovellus olisi vaikkapa webistä imettyjen dokumenttien ryhmittely ja luokittelu, jossa meillä on professori Teuvo Kohosen ryhmässä tehty WebSOM-ohjelmisto, joka on ihan niitä maailman huippuohjelmia neuroverkkojen puolella. Mitenkäs sumeita systeemejä ja neuroverkkoja voidaan käyttää sitten yhdessä? Sumeilla järjestelmillähän vaikeutena on niiden sääntöjen saaminen sinne tietokoneohjelmaan. Ihmisen täytyy ne sinne kirjoittaa hyvin usein. Olisi hyvin mukava, jos ne voitaisiin oppia. Ja neuroverkot tuovat siihen nyt ratkaisun. Tehdään tämmöinen neurosumea-järjestelmä, joka oppii ne säännöt automaattisesti datasta. Esimerkkinä on vaikka auton automaattivaihde. Sumeat järjestelmät voivat olla tyhmiä tai älykkäitä. Tämä riippuu sumeista säännöistä, joita ihmiset keksivät. Neuroverkot, eli aivojen kaltaiset tietokonejärjestelmät, voivat auttaa näiden sumeiden sääntöjen löytämisessä. Ne yksinkertaisesti selitettynä toimivat niin, että asiantuntijat syöttävät datan järjestelmään ja neuroverkot muuttavat tämän datan sumeiksi säännöiksi. Mitä enemmän dataa, sen paremmin nämä aivot käyttävät sitä hyväksi ja sen paremmat sumeat säännöt. Data muuttuu näin neuroverkkojen avulla säännöiksi.